Mun puheenvuoron aihe on terveyden ja hyvinvoinnin indikaattoreista, ja tämä liittyy meidän hanketyöhön, hankkeeseen teematietosivusto kotoutumisen seurantaan, ja mikä se tämmöinen hanke sitten on. Niin mä ajattelin, että mä lyhyesti kerron tälle hankkeelle taustaa, että mistä lähtökohdista ja viitekehyksestä tämä työ on saanut alkunsa. Eli Suomessahan kotoutumisen, kotouttamisen ja etnisten suhteiden seurantajärjestelmän ylläpidosta ja kehittämisestä vastaa työ- ja elinkeinoministeriö. He tuottaa työttömyyttä ja työllisyyttä kuvaavia tietoja, ja sitten he kokoo eri lähteistä tietoa muista seurattavista osa-alueista. Ja tämä seurantajärjestelmä on kehitystyön alla, ja mitä tulee näihin seurantajärjestelmän osa-alueisiin, niin täällä on tämmöinen EU- ja OECD:n viitekehys, että seurata pitäisi työllisyyttä, koulutusta, terveyttä ja hyvinvointia, asumista, osallistumista ja kaksisuuntaista kotoutumista. Mä en näihin muihin osa-alueihin mene, eli kun ollaan täällä terveys- ja hyvinvointipuolella, niin seurantajärjestelmään sisällytettäviä terveyden ja hyvinvoinnin indikaattoreita ei toistaiseksi ole määritelty, että tässä tehdään yhteistyötä, että nämä saataisiin osaksi järjestelmää kehitettyä. Mitä me sitten tiedetään terveys- ja hyvinvointitiedosta ja siitä nykytilasta tämän seurantatiedon näkökulmasta, niin maahanmuuttajien terveydestä ja hyvinvoinnista on saatavilla hyvin vähän seurantatietoa. Ja kuitenkin sitä tosi paljon tarvittaisiin terveys- ja hyvinvointipalvelujen suunnitteluun, kohdentamiseen ja arviointiin. Ja etenkin kaivataan niin kuin alueellista tietoa, että maahanmuuttajaväestö jakautuu meillä niin eri lailla ja alueilla on eroa, että valtakunnan tason tietoa ei tämän tyyppiseen ole aina riittävää. Ja mitä me sitten ollaan aiemmin tehty tämän tietotuotannon lisäämiseksi muissa hankkeissa, niin me ollaan paitsi kartoitettu erilaisia kansallisia ja kansainvälisiä suosituksia, niin me ollaan toki kartoitettu myös tietolähteitä, että mistä tällaista tietoa voisi saada, mistä rekistereistä, mistä kyselytutkimuksista, mistä erillistutkimuksista. Ja helppoa tällainen seurantatiedon tuottaminen ei ole, että siihen tietotuotantoon sisältyy tiettyjä haasteita. Meillä ei läheskään kaikki rekisterit sisällä tietoa maahanmuuttajataustasta, syntymämaasta, äidinkielestä, ja näiden maahanmuuttajien tunnistaminen rekistereistä vaatii sit usein niin kuin rekistereiden linkkauksia väestörekisteritietoihin. Ja toki sitten vielä, että maahanmuuttajat on saatettu eri tietolähteissä määritellä hyvin eri tavalla, joskus syntymämaan mukaan, joskus kansallisuuden, joskus äidinkielen mukaan, ja riippuen siitä, mitä käytetään kriteerinä, niin tietysti viitataan eri ryhmää. Ja sitten meillä tämmöiseen seurantatiedon tuottamiseen, niin meidän maahanmuuttajamäärät on kuitenkin alueellisen tiedon tuottamiseen melko pieniä, että mitä pienemmille alueille me mennään, niin väestömäärät pienenee, ja sitten tullaan näihin luottamukselliseen ja tiedon luotettavuuteen liittyviin haasteisiin. No, haasteista huolimatta, niin me ollaan jo aiemmin testattu indikaattorisuositusten mukaista tietotuotantoa alueilla Helsingin kaupungin ja Joensuun kaupungin kanssa tarkoituksella hyvin erityyppiset maahanmuuttajaväestöltään olevat kaupungit ja kokeiltu lasten ja nuorten indikaattoreiden osalta, että minkälaista tietoa me pystyttäisiin näille kaupungeille tuottamaan. Ja näistä aiemmista hankkeista me saatiin hyviä tuloksia ja tätä työtä suositeltiin sitten kehitettäväksi edelleen eteenpäin valtakunnalliseksi ja koskemaan erilaisia alueita ja laajemmin myös muita kuin pelkkiä lapsia ja nuoria ja sitten laajempia aihealueita. Ja näistä lähtökohdista sai alkunsa tämä meidän teematietosivusto kotoutumisen seurantaa hanke, 2-vuotinen hanke, jonka ensisijaisena tavoitteena on tuottaa tietosivusto, johon kootaan näitä terveys- ja hyvinvointiindikaattoritietoja, ja nämä sitten tukisi sitä TEMin kotoutumisen seurantajärjestelmää. Ja erityisesti meidän tavoitteena oli lisätä sitä aluetason tiedon saatavuutta. No, mitä me ollaan sitten saatu aikaiseksi? Niin ihan tällä viikolla uunituoreena niin avasimme tämmöisen indikaattorit-verkkosivun thl.fi maahanmuuttajat ja monikulttuurisuus aihesivun alle työkaluihin. Ja sieltä löytyy erilaisia työkaluja, mutta yhtenä sivustona on tämä indikaattorit. Ja mitä tänne sivulle tullaan tuottamaan, niin keräämään aihealueeseen liittyvää jo olemassa olevaa tietoa, mutta ennen kaikkea
tuottamaan tulosraportteina meidän uutta indikaattoritietoa ja tullaan tekemään tämmöisiä temaattisia tutkimuksesta tiiviisti julkaisuita ja SlideShare-sarjoja. Se, mitä sieltä nyt jo on saatavana, juuri avattuna, niin punaisella ympyröitykin, niin on näitä tulosraportteja terveyteemme.fi-palvelussa. Tällä hetkellä siellä on yksi tulosraportti, josta on saatavissa kouluterveyskyselyn aineistoista vuosilta 2013 ja 2015 tuotettavia terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä temaattisia tietoja. Siellä on kouluolotietoja, elinolotietoja, nuorten terveyteen, nuorten elintapoihin, päihteisiin, riippuvuuksiin, kiusaamiseen ja väkivaltaan liittyviä tietoja. Ja sekä tässä tulosraportissa että kaikessa muussakin tulosraporteissa, joita me tämän loppuvuoden aikana se tuotetaan, niin maahanmuuttajuuden määritelmä on tämä ulkomaista syntyperää oleva henkilö, eli henkilö, joiden molemmat vanhemmat ovat syntyneet ulkomailla, eli mennään tietotuotannossa yhdenmukaiseen, jota Tilastokeskus käyttää, joka on myös tämmöinen pohjoismainen käytetty kriteeri. Ja paitsi tuolta indikaattorit-sivulta, niin toki sinne pääsee myös suoraan osoitteella www.terveytemme.fi/maahanmuuttajat. Tämä osoite avaa tällaisen raportin, tulosraportin etusivun, josta edelleen pääsee sitten sukeltaan syvemmälle tulosraporttiin. Jos minulla on tässä lopuksi aikaa, niin katsotaan näitä sivuja ihan siellä selaimella, mutta käydään nämä nyt ensin läpi. Ja mitä löytyy tulosraportin takaa, niin se avaa tämmöisen listauksen näistä kouluterveyskyselyn aineistoista tuotetuista indikaattoreista. Täällä on vähän reilu 35 vai 36 erilaista tietoa. Ja nämä on tuotettu paitsi sen syntyperän mukaan, niin alueille. Ja täällä aluetasosaatavuus on paitsi koko maa, niin maakuntien yhteistyöalueet, sitten on pääkaupunkiseutu yhdessä ja kaupungeista erikseen Helsinki, Espoo, Vantaa, Turku, Tampere, Oulu. Eli näille kaupungeille me vielä pystyttiin tuottamaan tietoa, joka on luotettavaa, jossa ei ne arkaluontaisuusasiat sitten tuu vastaan. Ja nämä tiedot on myöskin sitten, että niitä voi valikoida, että haluuko katsoa sukupuolen, sukupolvisuuden, kouluasteen vai ja joidenkin taustamaiden mukaan, että niin kun on monessa esityksessä tullut tähän mennessä esille, niin se, että jos kaikki taustamaat, maaryhmät laitetaan yhteen, niin sitten tietoa hävii. Ja kun mennään niin kuin alueelliseen tietotasoon, niin alueilla valitettavasti se maaryhmittäinen tietotyötanto ei ole mahdollista, koska kaikkien ryhmien osalta, kun vastaajamäärät, havaintomäärät, ihmismäärät ei ole riittäviä, mutta siellä on kuitenkin joitain maaryhmiä, missä se on ollut mahdollista. Tässä olen ihan nostanut yhden indikaattoriesimerkin, että minkälaisia pylväskuvioita sieltä sitten on saatavissa, koska jokaisesta indikaattorista saa pylväskuvioita, exceleitä ja sitten lisätiedot, ja näitä kuvioita voi vapaasti käyttää ja hyödyntää omaan työhön ja omiin esityksiin. Eli jokainen indikaattori aukeaa tämän tyyppiseen näkymään, jossa on syntyperän mukaan ja nämä alueet, jotka mainitsin, ja mitenkäs se nyt sitten pitää katsoa teihin koode. Eli siinä on, aina pystyy valitsemaan, no niin, alkunäkymä on se, että on niin kuin koko maa ja nämä maakuntien yhteistyöalueet, ja tuolla oikealla puolella on sitten koko maa ja nämä kaupungit. Ja vaaleansininen on ulkomaalaistaustaiset ja tummansininen on suomalaistaustainen. Sitten muita mahdollisia kulmia katsoa samaa tietoa, niin voisi olla esimerkiksi syntyperä ja kouluasteen mukaan. Tässä on vasemmalla puolella koko maan pylväskuvio ja oikealla Helsinki. Ja nämä on nyt niin kuin kouluasteen mukaan peruskoulutaustaiset, lukiotaustaiset, ammatillinen tausta ja sitten tietysti Suomi ulkomaat. Mutta näissä on aika paljon tietoa yhdessä kuvassa. Että näissä mä lämpimästi suosittelen, että nyt kun tämä tulosraportti ja portaali on auki, että tavallaan jos vaan ja kun kiinnostaa tai omassa työssä tarvitsette, niin käytte katsoa. Ja tähän kuvioon niin tieto on tuotettu siitä yhdistetystä vuosien 2013-2015 aineistosta, mutta seuraavassa kuviossa niin on kuva, jossa tämä tieto on erikseen vuosilta 2013 ja 2015. Ja tässä on sukupuoli ja syntyperä ja vasemmalla koko maa
ja oikealla nyt sitten TYKSin alue. Ja tietysti kun tämä 2013 kouluterveyskyselyn aineistoon lisättiin kysymys, joka on mahdollistanut tämän syntyperän ja taustamaan mukaan tapahtuvan tarkastelun, niin mitä enemmän meille aineistoa kertyy, me toki pystytään tuottamaan tällaisia aikasarjoja ja trendiä, ja tässähän on nähtävissä tämmöinen positiivinen havainto tupakoinnin vähentymisessä 2013-2015. Toivotaan sen olevan 2017, siellä tuli jo minuuttia aikaa. No ei se mitään, mulla on viimeinen slaidi. Eli vuoden 2017 loppuun mennessä, niin mitä me tehdään, niin me jatketaan tätä alueellista tietotuotantoa tuonne terveytemme.fi-palveluun ja näitä tulosraportteja. Ja nyt kun siellä on kouluterveyskyselyn aineistosta, niin me tehdään sitten THL ja Tilastokeskuksen kansallisista tietoaineistosta jatketaan tätä työtä. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Meillä on tällä hetkellä testauksessa hoitoilmoitusrekisteristä just näitä terveyspalveluiden käyttöä kuvaavia indikaattoritietoa. Ja jos nämä onnistuvat, niin ne tulee sitten yhtä lailla saataville tulosraportteina. Ja Tilastokeskukselta meillä on tämmöisiä kuten lapsiperheiden pienituloisuusastetta, yksinhuoltajaperheiden osuutta, peruskoulun jälkeen ilman koulutuspaikkaa olevia, toisen asteen koulutuksen keskeyttäneitä, erilaisia tietoja, jotka sitten yhtä lailla tulee saataville. Ja sitten vielä tulee näitä tutkimuksesta tiiviisti julkaisuja, SlideShare-sarjoja. Onko näin, että aika on käytetty, eli emme käy selaimella katsomassa, eli suosittelen, että omatoimisesti tutustutte nettisivujen ja nettiosoitteiden kautta sen indikaattorit sivulle ja tulosraportille. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitoksia Katja, ja otetaan heti samaan syssyyn nyt sitten Tarja.